ensimmäinen Suomi-Ruotsi maaottelu takana ja niin kuin suomalaisella tapana sanoen, turpiin tuli. Mites Toni, miltä peli maistui? No, alkuun lähti ihan hyvin liikkeelle, saatiin ihan tasaisia hyviä suorituksia. Sitten ruvettiin vähän tekemään omia virheitä siihen liikaa ja kaveri ei taas tehnyt niitä, niin sitten se kääntyi sitten taas ruottalaisille se peli. Yllättikö se Mikko yhtään se, että Björn ja Hannes pelasi noin hyvin yhteen, vaikka he ei ole pelannutkaan yhdessä pitkiin aikoihin, vai koskaan suunnille? Ei varmaan koskaan pelannut, ei se yllättänyt kuitenkaan, että en mä sitä sillä ajatellut, että niillä olisi sen enempää vaikeuksia. Että kuitenkin tiedän, että molemmat on tosi hyviä pitchin pelaajia, niin ei se sillä välttämättä niin hirveästi vaikuta. No mitäs sitten fiilis pääkentällä maailman kiertueen just ennen pronssia tulee finaalia? Tämähän juu mahtavahan tuossa on pelata, että kyllä hyvä tunnelma ja hyvä kenttä ja kaikin puolin siis loistavahan tuossa on pelata. Että ei ollut olosuhteista kiinni tähän vittiin. Onks tää Mikko jo niin hienoa pelata tässä, että tässä joskus vois pelata niin sanotusti ihan tosissaankin? Joo, sehän olisi niin kuin vielä monta kertaa hienompaa, jos tässä olisi niin kuin oikein tosi pelit kyseessä olisi panosta, mutta siis tosi hienoa oli pelata pääkentällä ja mekin ollaan Tonin kanssa takavuosina näitä turnauksia kierretty, niin me ei olla, silloin ei päästy kertaakaan pääkentälle pelaamaan, niin kyllähän tää oli hauska kokea. No mitäs pojat kesä tästä eteenpäin, onks biitsipallot laitetaan paketti? Nyt laitetaan biitsipallot pakettiin joo, että nyt oli viimeinen peli oli tässä niin tälle kesälle, että se oli siinä. Minkälainen kesä oli? Hieno kesä oli, että me pelattiin joku 5 turnausta yhdessä Suomessa ja sitten se huipentui tähän maaotteluun ja peliikin täytyy olla tyytyväinen, että se parani koko aika ja se oli ihan sillai, ja varsinkin kelien puolesta, kun sitten se biitsissä on tosi tärkeää, niin saatiin pelata auringonpaisteessa ja turnaukset oli hyvin järjestettyä ja sillai meni ihan hyvin. Ja klassinen kysymys sitten loppuun, kumpa teistä tsekkasi useammin tänä kesänä? No todennäköisesti mä tsekkasin useammin, kun mulle pistettiin palloa tulemaan koko ajan. Monta tsekkiä tuli kauden kesäaikana? No, oli 2 tai 3.